Joo vaan, peittäis pientä TikTok-kilpaa. On puntti salilla, mulla on omat painot tiellä, niin arvelin, jos tekis haavis kääntöä ennen lumen työntöä. Mitä ootte mieltä? Käypikö raskaaksi hommat? Täällä ollaan kun Rockipalboissa ollaan. On nyrkkeilysäkit ja kaikki seinillä on. Joo, tehdään vähän haaviskääntöä tuossa. En tiedä kuvallanko se. Vanha karhu haaviskääntöä teki. Käännetäänkö toisinpäin? Nää. Niinhän tuo on raskas. Ei oo varmaan herännyt vielä. Niin. Joo, ei oo varmaan herännyt tähän touhuun vielä. Ja tilatkaahan kanava YouTubesta. No onko nyt hyvä jep. Ja se on Don Johnsonin velkte isolla konnella. Ei kun moi. Siitä vielä. Säkkikin